Kuka sä olet ja mitä sä teet? Mun nimeni on Mikael Suominen. Mä toimin Espoon Sinessä ohjelmistopäällikkönä. Mä olen oikeastaan se ihminen, joka koordinoi täällä vähän, että mitä elokuvia katsotaan ja sitä prosessia, että mitä elokuvia tänne tulee esitettäväksi lopulta. Okei. Millaista on työskennellä Espoon Sinellä? No, mä olen työskennellyt Espoon Sinessä suoraan sanoen niin kauan, älä kysy kuinka kauan, että tämä on mulle vähän niin kuin kotipesä. Jokaisella festivaalilla on tietysti oma tapansa tehdä töitä ja omat käytäntönsä, mutta no, mä olen ollut aika kauan tässä mukana, niin kuin mä sanoin, ja tietysti mielessä pystynyt aika pitkälle myös vaikuttamaan itse näihin käytäntöihin, että miten asioita tapahtuu. Että sillä lailla mä olen aika etuoikeutetussa asemassa työskennellessäni Espoon Sinessä nyt. Joo. Sä mainitsit, että sä oot aika pitkään tehnyt näitä kyseisiä hommia, niin nyt kun tää korona tuli, niin miten se vaikutti sun työnkuvaan? No, se on vaikuttanut oikeastaan aika monella tavalla. Se vaikutti ensinnäkin tietysti tähän koko prosessiin, kuinka elokuvia katsotaan, kuinka niitä valitaan, kuinka elokuvia pystyy buukkaamaan, ja sitten tietysti tässä näin festivaalin aikaan se on vaikuttanut aika paljonkin, oikeastaan voisi sanoa dramaattisesti, koska nämä säädökset on muuttuneet tässä viime aikoina, mikä tarkoittaa sitä, että meidän on pitänyt suunnitella oikeastaan aika monenlaisia skenaarioita, että miten me toteutetaan niitä, ja sitten aika nopeasti myös olla valmiita vaihtamaan niitä sen mukaan, mitä viranomaismääräykset kulloinkin edellyttää. Mutta mä voin kertoa, että ihan tästä ei ole kuin puolitoista viikkoa, niin me vielä vakavasti keskusteltiin siitä mahdollisuudesta, että pitääkö meidän perua koko festivaali, koska näillä säädöksillä niin taloudellisestihan tämä on ihan itsemurhaa. Vaikka me myytäisiin kaikki meidän näytökset täyteen, me ei pystyttäisi pääsemään varmaan omillemmatkaan, koska nämä yleisömäärät, mitä me voidaan ottaa, on niin hirvittävän pieniä. Mitä tulee tuohon aikaisempaan vaiheeseen, eli elokuvien valintaan, niin se on vaikuttanut ehkä ennen kaikkea sillä tavoin, että nyt kun COVID on päällä, niin se vaikuttaa paitsi Suomessa, niin tietysti myös kansainvälisesti, mikä on tarkoittanut käytännössä sitä, että aika monet tärkeät festivaalit on peruttu tai ne on siirretty verkkoon. Ja se on käytännössä merkinnyt myös sitä, että me ollaan jouduttu katsomaan huomattavasti paljon enemmän elokuvia verkon ylitse eikä kankaalta, mikä olisi tietysti se ainoa oikea tapa katsoa elokuvia. Mutta toisaalta siinäkin on se puoli, että vastaavasti sitten se on myös mahdollistanut sen, että ehkä me ollaan katsottu tänä vuonna enemmän elokuvia kuin jonain muina vuosina, koska verkon kautta katsominen on niin paljon nopeampaa ja helpompaa yksinkertaisesti. Se on vaikuttanut myös sillä tavoin, että myyntiyhtiöiden kanssa työskenteleminen on ollut ehkä vähän erilaista tänä vuonna, koska niin kuin sanottu, näitä isoja festivaaleja on peruttu aika paljon, ja se on käytännössä merkinnyt myös sitä, että monet elokuvat ei ole saaneet sitä odotettua maailman ensi-ilta A-luokan festivaaleilla, ja se sitten heijastuu myös kaikkiin muihin festivaaleihin, että siellä on ollut aika paljon elokuvaa hyllyllä ikään kuin odottamassa, että ne saavat ensi-iltansa jossain Cannesissa tai Venetsiassa. Että se on merkinnyt käytännössä sitä, että myyntiyhtiöt ovat olleet ehkä vähän varovaisempia ja on vaatinut pidempiä aikoja ennen kuin on saanut päätöksiä siitä, että onko joku elokuva mahdollista saada. Joo. Jos sä mainitsit siitä elokuvien valinnasta, niin onko se kuitenkin tuhansista elokuvista, niin mikä vaikuttaa just siihen sun elokuvien valitsemiseen, kun sä lähdet hakemaan niitä näille festivaaleille, ja millaisella porukalla te teette sitä, vai onko se vaan sä yksin? Ei, sen noin missään nimessä minä yksin, koska kuten sanottu, elokuvia on paljon, niitä tulee koko ajan paljon, ja kun meillä on niin kuin aika lievästi rajattu, että meillä on ensisijaisesti eurooppalaiset elokuvat fokuksessa,
mutta Euroopassakin tulee koko ajan niin kuin tuhansia elokuvia. Se prosessi yksittäiselle elokuvalle päätyömeiden ohjelmistoon voi tulla oikeastaan aika montaa kautta. Meitä on olemassa tavallaan ohjelmistotiimi, joka katsoo aktiivisesti elokuvia. Pääasiassa mä olen koordinoimassa tätä prosessia, eli valitsemassa, että tämä elokuva kuulostaa mielenkiintoiselta, katsotaanpa tämä ja sillä lailla, että mä en itse katso tietysti paljon, mutta en missään nimessä läheskään kaikkia. Ja sitten kun joku tiimissä on sitä mieltä, että tässä nyt olisi hyvä elokuva, joka olisi syytä ottaa ohjelmistoon, niin tyypillisesti meillä on siitä, käydään sitten pientä keskustelua. Monista elokuvista on jo etukäteen jonkinlainen käsitys, millaisia ne ovat. Ja sitten jos tiimi on sitä mieltä, että tämä on hyvä idea, niin sitten se pistetään hakuun. Tällä tavoin se oikeastaan käytännössä yleensä menee. No, olisiko sinulla vielä jotain vinkkejä jollekin vaikka nuorille ihmisille, jotka olisi kiinnostunut tästä sun työstä tai haaveilisi vaikka urasta elokuvafestivaaleilla, niin olisiko sinulla jotain terveisiä lähettää tällaisille nuorille? No, musta tuntuu, että elokuvafestivaalikenttäkin on tässä sinä aikana, kun mä olen työskennellyt, niin ehtinyt muuttua, että ehkä varsinkin aikaisemmin niin ihmiset päätyivät töihin elokuvafestivaaleille ennen kaikkea rakkaudesta elokuvaan. Että täällä munkin ikäpolven ihmiset niin on ennen kaikkea sinefiilejä ja ennen kaikkea ihmisiä, jotka on palavasti innostuneita elokuvasta. Mutta samaan aikaan mä huomaan, että elokuvafestivaaleillakin on monenlaisia positioita ja monenlaisia tehtäviä ja yhä enemmän tulee alalle ihmisiä, joilla on esimerkiksi tuottajan koulutus. Että se on, vaikka jos mä ajattelen itseäni, niin mullahan ei ole elokuva-alan koulutusta. Mä olen muulta alalta kokonaan alun perin, mutta mä olen ollut niin kuin viimeiset, en tiedä kuinka monta kymmentä vuotta, intohimoinen elokuvien katsoja ja työskennellyt oikeastaan koko aikuisen elämäni elokuvien esittämisen kanssa tavalla tai toisella. Että jos on kiinnostunut pääsemään elokuvafestivaaleille töihin joskus, niin tietysti helpoin tapa on mennä vapaaehtoiseksi mille tahansa elokuvafestivaaleille. Silloin näkee vähän sisäpuolelta tai tavallaan pöydän toiselta puolelta, että miltä se näyttää. Ja jos on siitä kiinnostunut, niin joku esimerkiksi tuottajan koulutus on varmaan erinomainen lähtökohta. Mutta ehkä kaikkein tärkeintä on kuitenkin mun näkökulmasta katsoen tämä palava kiinnostus elokuvaan ja hyvin elokuvin ja halu tuoda nähtäväksi myös sellaista elokuvaa, jota muuten ei välttämättä kankaille tässä maassa tuotaisi. Kiitos haastattelusta. Kiitos.